No niin, ja sitten tullaan ensimmäisen tämmösen niinku perus vähän niinku vlogin parissa. Tää ovi kiinni. Näin. Nyt room setuppi. Ja tässä on tää mun huone. Perus pöytä. Kulkeet. Kirjakkapaperia. Xboxia. Wii. iPhone, joka latautuu. DS. Telkkari. Kaikkein lukujärjestys. Ja kaapit. Kaapit on perus. Ne poppamiestä. Napalminalle ja Pikachu. Se oli sitten tää video. Ja se oli Player or Vlog. Ja nähdään jonkun pelivideon parissa seuraavaksi.